On aamu. Onko sisko herännyt? Ais heräsit jo. Mä oon jo laittanut itteni valmiiksi. Tuu autoon, niin mennään. Miksi sä et kerrankin ole ystävällinen? En mä voikaan vaan mitä. En mä tiedä. Au. No ota se vähän ystävällisemmin ja me törmättiin. Hei, sä oot jolla ajokortti, en mä. No ajokortti, en minä vois sinua päättää. Ja nyt ollaan koululla. Mennään nyt vaan pois. Joo. Älä. Mä edelleen mä en sano, kenellä on ajokortti. No niin, mennään. On niin ihana. Oot säkin. Mennään tunnille. Joo, ettei myös tule. Katie! Häh? Mitä? Nyt on tunti. Eli sä läksyt tekemättä. Au. En. Eli sä. Joo. No onko se uutta? Ei. No ei kai sitten. Onko teillä jotain mielenkiintoista kerrottavaa meille kaikille? Kate ja Tom. Ja niin. Eilen nyt vasta jatketaan tuntia. Ai, kello onkin jo noin paljon. Päästä kotiin. Läksy ei tule. Mutta ne, jotka ei ole tehnyt tämän päivän läksyä, tekee nyt tarvitsemaan menkään ruokailuun. Ja sitten te päästekin kotiin. Menkää nytten.